Petri Virtanen, Kataja Basketin uusi päävalmentaja. Kesän toista minikämppiä on nyt puoliväli takana, puoliväli edessä. Minkälaisin fiiliksi uuden joukkueen kanssa? Hyvillä fiiliksillä. Tärkeimpiä juttuja tässä nyt, mitä niinku haetaan, on se, että saadaan yhteisiä kokemuksia ja ollaan yhdessä tässä ja opitaan vähän tunteen uusia kasvoja ja toisiamme. Ja sitä kautta niin pikkuhiljaa lähdetään sitten kehittämään pelaamista kohti syksyä. Siellä on vanhoja naamoja. Viime kaudelta muutama uusi naama. Niko Mattila, Tomi Lommi. Sitten myös Jammu saatiin uutena vanhana kaverina Remmiin mukaan. Miten uudet kaverit on tähän asti istunut joukkueessa? No oikein hyvin. Tietysti tämä Jamarin täällä pysyminen oli niinku iso juttu jo tämän joukkueen dynamiikan kannalta. Että hän on semmoinen todellinen johtohahmo ja joukkueen kapteenina tulee toimimaan. Ja on kyllä niinku ottanut tämän porukan haltuunsa hienosti. Et tekemisen meininki on näkynyt kyllä harjoituksissa joka jätkällä. Mites Niko Mattila ja Tomi Lommi, minkälaisia asioita toivot näiden janttereiden tuovan joukkueeseen ja mitenkä minikämpi on heidän osaltaan nyt mennyt? No molemmilla tietysti on omat vahvuutensa pelaajina. Et Niko Mattila tunnetaan erityisesti puolustuspelaajana, mutta kuten jo viime kaudella osoitti, niin hän on myös erittäin kykenevä erilaisiin ratkaisuihin hyökkäyspäässä. Ja tavallaan sen arsenaalin käyttäminen ja lisääminen hänen pelaamisessaan tulee olemaan semmoinen yksi iso tekijä hänen kehittymisen kannaltaan. Tomi Lommi tunnetaan hyvänä kolmen pisteen heittäjänä ja hänen varmaan niin kuin se bread and butter tulee olemaan juuri tämä, että hän tulee screeneistä ja heittää vapaita kolmosia sitten niin paljon kuin vaan sielu sietää. Miten sitten, kun tämä minikämppi saadaan taputeltua, niin mitenkä treenit jatkuu kesäosalta? No, me aloitetaan sitten yhdessä 17.8. Eli tässä vielä muutama viikko pelaajilla omatoimista harjoittelua. Ja sitten siitä mennään yhdessä hamaan tulevaisuuteen, toivottavasti mahdollisimman pitkään keväässä. Ja tänään sainattiin sitten ensimmäinen jenkkivahvistus. Haluatko kertoa miestä jotain, mitä emme jo tässä vaiheessa artikkelin perusteella tiedä? No täytyy sanoa, että tämä Katajan mediatiimi tekee kyllä hienoa työtä, että artikkelissa varmaan niin kuin pääpiirteittäin oli tämän Phil Feinin, meidän uuden sisäpelaajan, niin kuin ne puolet, mitä me etsimme, että ulottuva, monipuolinen, erityisesti liikkuva puolustuspäässä ja monipuolinen myös hyökkäyspäässä, että pystyy rullaamaan erittäin hyvin palloskriineistä, hakemaan paljon hyökkäyslevypalloja ja pelaamaan myös postissa. Eli semmoinen palanen, mitä niin kuin lähtökohtaisesti lähdettiin etsimäänkin tuolle pelipaikalle. Pakkipää toimii tällä miehellä varsin hyvin. Siellä on vajaa riisto ja vajaa blokki muun muassa Argentiinan kovasta pääsarjasta tilastoissa. Vaikuttaako tällaiselta niin sanotusti uuden koulukunnan isolta? Varsinaisesti mörssäri tämä mies ei ole. No varmasti siinä mielessä joo, että ehkä osittain ainakin niin tuo vitospaikka on menossa semmoiseen niin kuin liikkuvampaan suuntaan. Etenkin täällä Suomen sarjassa niin meillä on vähemmän tämmöisiä mörssärityyppisiä. Totta kai tästä löytyy Jeremiah Wood ja Kouvoissa ollut Gibson tässä lähitulevaisuudessa, ketkä on kyllä tehnyt niin tuhoa myös sitten tämmöisellä mörssärityyppillä, mutta enemmän päin on niin ollut tämmöistä vitospaikan liikkuvaa pelaajia on täällä ollut sitten viime aikoina tarjolla. Miten sitten muut jenkit tässä vaiheessa, niin onko odotettavissa lähiaikoina ja seuraavia sainauksia vai hiljaa hyvä tulee? No varmaan sitä välimaastosta, että totta kai meillä on niin koko ajan verkot vesillä ja seurataan tilannetta. Ei ole tällä hetkellä muita tarjouksia nyt vetämässä, mutta kyllä meillä totta kai silmät on silleen niin kuin iskettynä tiettyihin tyyppeihin, että jos he on niin kuin meille saatavilla, niin varmasti ollaan kiinnostuneita. Viimeisenä kysymyksenä, miten loppuloma menee? Meneekö täysin työhommissa vai ehditkö lomailemaan jossain välissä? Kyllä tässä nyt varmaan lomat on niin sanotusti loppu jo ja nyt keskitytään sitten niin kuin harjoittelujen suunnitteluun lisää ja sitten tietysti näiden pelaajien etsimiseen, että mitä tässä nyt vielä ollaan täyttämässä näitä pelipaikkoja. Hyvä Pete, kiitos tästä haastiksesta ja tsemppiä loppuun minikään.